Muistatko, millaista oli olla koululainen? Lionel, tervetuloa. Ja Mirahmat, tervetuloa. No niin, muistatko, millaista oli olla koululainen? Tänään me muistellaan vanhoja aikoja, vanhoja asioita. Joo, ja puhutaan. Jatka lausetta. On tehtävä. Minä aloitin koulun, kun olin kuinka monta vuotta tai kuinka vanhana. Minkä ikäisenä olit? Kävin koulua missä ja kuinka monta vuotta. Tykkäsin, en tykännyt. Nyt, Lionel, haluatko puhua? Lionel, tervetuloa. Haluatko sä puhua? Joo, kuuletko minua? Kyllä, kuulen. Hyvin. No niin. Ota, Lionel, ota 4 ensimmäistä. Minä aloitin, kävin, tykkäsin, en tykännyt. Ota 4 ensimmäistä ja kerro. Kiitos. 4 ensimmäistä. Joo, minä aloitin, kävin, tykkäsin, en tykännyt. Kiitos. No niin, oli hyvä. Okei. Okay. Joo. Aloitin kouluun, kun olin 3 vuotta. Anteeksi, kuinka monta vuotta? 3? 3. 3 vuotta? Ai jaa. Päiväkoti, mutta 5. Okei, 5 vuotta. Joo, kun olen 5 vuotta. Tai kato, Lionel, sä voit sanoa, kuinka vanhana, minkä ikäisenä. Eli 5. Miten sanot? Kuinka vanhana? Se on 5 vuonna. 5-vuotiaana. Vuotiaana. Hyvä, kyllä. Joo, kyllä. Eli toinen vaihtoehto on 5-vuotiaana. Kyllä. Okei, hyvä. Kävin. Joo. Minä kävin. Koulua. Missä maassa, Lionel? Mitä? Missä maassa? Kamerunissa. Kamerun, onko? Kamerunissa. Joo, mutta arvaa mitä, mä en tiedä, miten se kirjoitetaan. Onko tämä? Joo. Kamerunissa. Aha. Onko Afrikassa vai missä se? Joo, Afrikassa. No niin. Nigeria. Joo, Nigeriassa onko? Lähellä Nigeriaa. Joo, kyllä, kyllä. Kamerunissa, kyllä. Kuinka monta vuotta sä kävit koulua? Kaikki koulu tai peruskoulu. Ei kun se, kato, kun sä aloitit 5-vuotiaana ja kuinka monta vuotta sä kävit koulua. Eli joo, peruskoulua, mä luulen. Ja 6. Ja 6 vuotta. Joo. 6 vuotta. Kyllä. Kato, Lionel, kävin yleensä plus missä. Mä kävin kaupassa. Mä kävin terveyskeskuksessa, mutta kato, koulua. Kävin koulua. Joo, ei missä, ei saa. Kävin koulua. Onko sulla lapsia? Joo. Joo, käykö sun lapsi koulua? Ei, päiväkoti. No niin, okei. Okay. Päiväkodissa. Joo.
Päiväkodissa. Hyvä. Kyllä, kyllä. Okei. Mistä sä tykkäsit tai mitä sä tykkäsit tehdä? Koulussa. Joo. Tykkäsin pelata ystävän kanssa. Pelata mitä? Pelata mitä? Jalkapalloa. Jalkapalloa, kyllä. Jalkapalloa. Oliko yksi ystävä, anteeksi, vai monta? Monta. Monta, okei. Okay. Ystävien kanssa. Kanssa, joo. Kyllä, kyllä. Ja. Mistä sä et tykännyt? Mitä? Mistä sä et tykännyt? Pitkä koulupäivä. Joo. Minä. Sano koko lause. Minä en tykännyt pitkä koulupäivä. Joo. Pitkistä koulu. Joo. Mistä? Kyllä. Mistä? Pitkistä koulupäivistä. Joo. No niin, eli koulupäivä kesti kuinka monta tuntia, muistatko? Jos oli kuusi tuntia. Kuusi tuntia, joo. Kuusi tuntia. No ehkä lapselle tämä on kyllä liikaa, ehkä, joo. Koska lapsi pieni. Viisivuotias. Sä olit silloin, kun sä aloitit koulun, ja kuusi tuntia on kyllä liikaa, Laine. Joo. Joo. Kyllä, kyllä. Kiitoksia, Laine. Kiitoksia. Nyt sä voit vähän kuunnella, mitä muut puhuu. Hamsa, tervetuloa. Hamsa. Kiitos sen ja moi. Moi sen. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, joo, kyllä. Voisitko kertoa nyt, ota myös 4 ensimmäistä, voisitko kertoa meille sun koulusta vähän? Joo. Ah, onko sama kuin... No, joo, ota, kyllä, kyllä, ota 4 ensimmäistä. Minä aloitin koulun, kun olen 7 vuotta. 7 vuotta tai kuinka? Tai 7 vuotta. Tai 7-vuotiaana. Kyllä, joo. Vuotiaana, joo. Okei. Okay. Joo. Missä maassa? Marokossa. Joo. Kävin. Koulu. Koulua. Marokossa. Joo. Kuinka monta vuotta? Muistatko vielä? Mä luulen 7 tai 8 vuotta. Eli sä et muista. Mä en muista oikeastaan. Joo, kyllä. Kävin Marokossa 7 vuotta. Noin 7 vuotta. Noin. Joo. Tai voit, Hamsa, voit sanoa. Ja jos muistan oikein. Oikein. Joo, kyllä. Ja. Jos muistan oikein, kyllä. No, mistä sä tykkäsit? Mitä mä tykkäsin? Joo, mistä? Mistä tykkäsit? Joo. Eikä opettaja. Joo, kyllä. Joo, kyllä, opiskelija. Tykkäsin. Joo, mä tykkäsin. Mä tykkäsin ilmanpiiri ja... Ahaa, mistä, Hamsa, anteeksi, mistä? Mistä tykkäsit? Ilmanpiiristä. Ilmanpiiristä. Missä? Koulu?
Koulusta. Koulussa, kyllä. Ilmakoulussa, joo, kyllä. Mm. Vielä opettaja, oliko hyvä opettaja? Joo. Ja opettaja on, ei kaikki opettajat ole vaan. Oli joku. Hyvä. Okay. Jotkut olivat hyviä, joo. Joo, kyllä. Jotkut olivat hyviä. Okei. Okay. Jotkut. Mä kirjoitan just näin. Jotkut opettajat olivat hyviä, kyllä. Joo. Niin. Mm. Joo. Vielä. Entä sun luokkakavereita? Mitä? Oliko hyviä luokkakavereita vai? Joo, oli. Oli hyvä luokkakaveri. Joo. Tykkäsitkö heistä? Tykkäsitkö? Joo, mä tykkäsin heistä. Tykkäsin luokkakaverista. Luokkakaverista. Joo, hyvä, kiitos, kyllä. Tykkäsin luokkakaverista. Joo. Mitä sä et tykännyt? Mä en tykännyt idystä. Mistä? Itäisyys. Koska mikä se on? Koulu. Itäisyys. The distance between my home and Ilan. Itäisyys. Etäisyys. Joo, eli kato, mitä? Sä voit sanoa, että mä en tykännyt siitä, että mitä koulu oli kaukana vai? Kaukana, joo, kyllä. Oli tai kaukana. Matka, Hamsa, matka kouluun. Eli mä en tykännyt pitkästä matkasta kouluun. Joo, ja tämä sana, distance, etäisyys, on vähän vaikea sana. Etäisyys, kyllä. Joo. En tykännyt siitä, että koulu oli aika kaukana. Milla sä pääset kouluun? Kävelen. Ahaa, täytyy kävellä. Täytyy kävellä. Ja matka kestää noin 1 tuntia. No niin. Matka mihin? Joo. Matka mihin? Mihin matka kesti? Kouluun. Kouluun, joo. Kesti noin? Noin tunti. Joo. Yhteen? Yhteen. Tunni. Joo, kyllä. Tunnin, kyllä. Yhden tunnin. Joo. Aika pitkä matka kouluun, kyllä. Oli, joo, kyllä. Joo. Ja pieni lapselle, joo. Ja pieni lapsi, joo. Okei. Mä kysyn sulta vielä. Joo, saat kyllä ottaa. Mä kysyn sulta vielä. Mikä oli sun lempiaine koulussa? Tää lempiaine? Kyllä. Muistan oikein. Hyvä. Oli matematiikka ja historia. Mä tykkäsin paljon. Joo. Eli kaksi aine. Joo. Kaksi aine. Minun lempiaineet. Joo. Tai minun lempiaineet olivat. No joo, kyllä. Tai mulla oli kaksi, joo, minä sanoisin niin, että minulla oli kaksi lempiainetta. Joo. Mitkä ne olivat? Matematiikka. Matematiikka ja ranskan kieli. Ja ranskan kieli, joo. Ja. Oliko ranskan kieli, onko se sun äidin kieli vai? Ja on oli sama ruotsi ja
ja suomen kieli. The second language. Second, so, joo. Ranskan kieli. Eli tämä on sinulle vieras kieli. Like vieras kieli. Foreign language. Joo. Vieras kieli. Kyllä. No entä sun äidin kieli? Mun äidin kieli on amazia, mutta tiedätkö, se on vähän vaikea. Vähän vaikea kieli. Siitä, koska siellä on, ymmärrätkö, se on arabia, mutta mun äidin kieli on amazia. Ja vaikea, onko? Ja hallitus, the government sanoo, että amazia kieli on vain maurita. Ei ole vieras kieli. Se on äidin kieli. Äidin. Mun äidin kieli. Etkö sä tykännyt siitä? Etkö? Mä tykkään, koska on normaali, koska mun äidinkieli. Kyllä, kyllä. Joo, mutta lempiaine, kyllä, eli sulla oli kaksi lempiainetta, mutta sä tykkäsit. Kaksi lempiainetta, mutta sä tykkäsit kyllä myös siitä sun äidinkielestä, joo. Joo, kiitoksia. Mm. Kiitoksen ja kiitos. Meillä on vähän aikaa. Joo, mä voisin jutella sun kanssa monta tuntia. Joo, kyllä. Kiitoksia. Kiitoksen ja. Kiitos. Ja kuka puhuu nyt? Ole Elena Tasmea, Mirahmat, kuka? Terve, opettaja. Terve. Terve. Mitä kuuluu, opettaja? Hyvä kuuluu, kiitos. Joo. Mä oon iloinen, että sä tulit tänään, pääsit käymään. Kyllä, nyt minulla on vapaa. Joo. Mirahmat, voisitko kertoa, muistatko vielä, millaista oli olla koululainen? Ja ota vaikka sitten, minun lempiaine, koulu alkoi, menin, koulupäivä kesti, koulussa oli paljon, ja kerran. Mikä on lempiaine? Minun lempiaine ovat matematiikka. Oliko yksi lempi? Paras. Monta. Monta. Okei. Okay. Minulla oli monta. Monta lempiaine. Lempiainetta. Hyvä. Joo. Lempiainetta. Joo. Kuten esimerkiksi kerran. Matematiikka. Matiikka. Joo. Kimia. Kimia. Kyllä. Entä fysiikka? Joo, myös geografia. Maantie. Maan. Opiskelitko kemiaa koulussa? Oli, mulla myös oli kemia. Kuka? Lionel tai kuka kysyi? Lionel, mulla myös oli kemia koulussa Venäjällä. Ei lukio tai... Ei lukios, ei ihan peruskoulussa. Peruskoulussa myös meillä on kemia. Okay. Joo, ja meillä oli fysiikka ja kemia ja kaikki nämä. Historia. Historia, kyllä, joo. Historia. Se on opitainen minun lempiainetta. Joo, sun lempiaineita, kyllä. Joo, myös englanti on kieli. Englannin, tai englanti, voit sanoa. Joo, englanti. Tai englannin kieli, joo. Myös tietokone. Tietokone. Mikä tämän oikea nimi on? Eko. Mitä?
Eka tietokone. Mutta mä en tiedä, mikä se suomeksi tietokone. Mä en tiedä, miten mä kirjoitan nyt mitä. Onko Suomen koulussa tämä aine? Mä luulen. Kyllä, siinä koulussa myös. Viime vuosi meillä on myös tämä aine koulussa. Mennään katsomaan. Joo, mutta sulla ei kun peruskoulussa pitäisi olla myös. Mikä aine? Aineet koulussa. Peruskoulussa. Voi olla ATKO. ATKO, joo. ATKO. ATKO. Viime hetki. Minusta ei ole. Vai onko? ATKO. Matemaattiset aineet. Mun lapsilla ei ole ATKO. Mut mun lapsilla, no okei, ATKO, joo, se sopii. Mutta opettaja, minä tulin Tainanmäestä. Joo, kyllä. No niin, ATKO, kiitos Elena. Joo. ATKO, joo. Vielä? Se on riittää, eikä tarvitse mennä toisen kysymys. Kyllä. No entä kia englanti, joo. Entä sun äidinkieli? Mun äidinkieli on vaikea oppia. Joo. Etkö sä tykännyt siitä? Etkä? Kyllä minä tykkäsin minun äidinkieli. Joo. Se oli mukavaa minulle. Joo, tykkäsin äidinkielestä. Joo. Hyvä. Mikä on taidon kysymys, mihin koulun julinsa? Tai koulu alkoi? Joo, seuraava. Koulu alkoi tavallisesti ja mihin aikaan? Tosi helppo. Mun koulu alkoi tavallisesti 8 aamulla, 2 loppu. Joo, ja loppui. Joo. Melkein meillä 6 tuntia kestää, onko se päivä? Joo. Loppui kello 4 tuntia. Kello 2. Kello 2, joo, ilta. No iltapäivällä kyllä, jos 14 mä kirjoitan. Kello 2 iltapäivällä, jos puhut kello 2, joo, iltapäivällä. No niin, hyvä. Kaulun kestää 6 tuntia per päivä. Joo. Kuin kenellä oli 6 tuntia? Lionelilla myös oli pitkä päivä, koulupäivä. Kesti 6 tuntia, joo. Koulussa on paljon opiskelijaa. Melkein 600 opiskelijaa. Joo, oli paljon opiskelijoita. Mm-hmm. Joo. Melkein, voisitko toistaa, kiitos. Melkein 600. Joo. 600. Tai se, hei, opiskelija, tai oppilas. Pilot. Joo. Opiskelijoita, peruskoulu, oppilaita. Joo. Oppilaita, joo. Melkein 600 oppilasta, joo. Joo. Kyllä. Mistä sä tykkäsit, Mirahmat, koulussa? Minä tykkäsin pilata jalkapalloa minun kaverin kanssa tai luokkakaverin kanssa. Minä tykkäsin, että harjoitella minun tehtävä heidän kanssa. Tehtävä. Ehkä teittekö läksyä yhdessä vai mitä? Että jos opettaja antaa tehtävä. Minä tykkäsin, että lisäharjoitus hänen kanssa. Tehdä lisäharjoituksen, joo, kyllä. Mä tykkäsin tehdä. Mitä tehdä? Tehdä lisäharjoituksia. Joo. Minä tykkäsin sille, että opettaja haastaa kaikki mun luokkakaverille. Minä tykkäsin silittää. Okay. Silittää
kun opittaja kysyy. Aa, vastata, tai se joo. Vastata, ehkä vastata. Vastata kyllä. Ja selittää asioista. Joo, tykkäsin vastata opettajille ja selittää asioista. Kyllä, kyllä. Mistä sä... Minä tykkäsin arvostaa mun opettajalle. Tykkäsin. Sanotko uudestaan? Minä tykkäsin arvostan kaikki opiskelija tai opettajalle. Arvostaa. Arvostan, kunnioitus. Joo, mutta se, tämä ei käy tykkäsin. Tämä ei käy, kun tykkäsin ja mitä te arvostat. No ei tämä. Minä tykkäsin arvostan. Ei. Ei tämä käy. Tykkäsin, ei. Tykkäsin arvostaa. Ei, tämä ei käy. Sä voit sanoa, kato... Minä tykkäsin olla kohtelias. No niin. Tykkäsin olla kohtelias. Ja mitä? Arvostaa. Joo. Arvostaa. Kaikki. Kato, mitä sä teit? Anteeksi, teit. Arvostaa sana. Mitä? Tai kunnioitus. Okei. Mm-hmm. Arvostin ehkä. Joo, tykkäsin olla kohtelias ja arvostin, mitä mä tein. Joo. Yeah. Mitä? Keitä? Kaikille. Kaikkea. Joo. Kaikkea, kyllä. Hyvä. Joo. Missä sä kävit koulua, Mirahmat? Missä maassa? Minä kävin montaa maasta, Pakistanissa myös Turkissa. Joo, kun olit lapsi, kun joo. aloitit koulu. Kun minä aloitin koulu, minä aloitin Pakistanissa. Pakistanissa, joo. Aloitin, mä kirjoitan vielä, aloitin, on mielenkiintoista. Aloitin koulun, kuinka vanhana, sori? Kun minä olin 5-vuotiaana. Joo, 5-vuotiaana. Joo. 5-vuotiaana Pakistanissa siis. Pakistanissa. Joo. Ja kävit koulua kuinka monta vuotta? No vaikka Pakistanissa. Kyllä, 12 vuotia. 12? Joo. No samassa, ei kun sama koulua kävit. Ei, eri paikka. Mutta oliko sama maa, Pakistan? Ei, eri paikka. Aha. Eri paikka. Entä Pakistanissa? Pakistanissa minä olin vain 2 vuotta. Vain 2 vuotta, joo. Mm. Ja mitä? Opiskelin? Opiskelin 2 vuotta Pakistanissa. Kyllä, 2 vuotta, joo. No niin, 2 vuotta siellä Pakistanissa. Joo, kiitos. Ja mitä sitten? Mihin sä muutit, Mirahmat? Enkä se on riittäopitaja. Se riittää kyllä. Kiitos. Mirahmat, kiitoksia sulle. Joo. On, koska on mielenkiintoinen joka teidän tarina. Kiitoksia, kyllä. Okei. No, Elena, ole. Kuka puhuu? Kumpi? Kuka? Ole, Elena. Tasmia, haluatko puhua? Kuka haluaa puhua? Tasmia. No niin, kiitos. Tasmia. Joo, jotain ääntä sieltä. Joo, minä aloitin koulun, kun olin kuinka monta vuotta? Kuinka vanha olit? Minä aloitin koulun, kun minä olen 5 vuotta. 5 vuotta. Niin, joo, niin kiinina. Joo. 5 vuotta. 5 vuotta. Joo, koska mä aloitin koulun, kun olen 8
8 vuotta. Taas me... Pakistanissa ei ole 83 vuotta. No niin. Kun mennään koulun. Joo. Ja erilaisia loukkaista. Joo, eli joka lapsi aloittaa 5-vuotiaana. No niin. Kyllä, eli Pakistanissa. Okei. Okay. Joo, kävin. Puhu. Kävin Pakistanissa. Kävin koulua. Uh-huh. Kävin koulun. Pakistanissa. Joo. Kyllä. Kuinka monta vuotta sä kävit? 8. Ei, 10 vuotta. 10 vuotta. Pitkän aikaa. Joo. Yes. Mistä sä tykkäsit, Asmia? Minä tykkäsin pelata meidän ystävän kanssa erilaisia peliä. Joskus. Erittäin joskus. Jalkapalloa ja joskus. Joo. Oliko yksi ystävä vai kaikkien ystävä? Ei ole yksi. Joo. Erilaisia. Joo. Joo, tai kaikkien ystävien kanssa. Joo. Kyllä. Ei mitään, ei mitään. Mistä sä et tykännyt? Minä en tykännyt kaulin koulussa kestä. Aha, kävellä kouluun. In the morning. Aamuisin. Joo. Joo. Aamuisin. Miksi? Koska? Minulla on yksi lakku. Bed. Minulla on yksi. I have one bed. Joo. Siellä on paljon erilaisia kirjoja. Joo. Koska minun... Yeah. Joo. Minun... mikä se on? Reppu. Oliko sulla reppu? Koulureppu. Koulureppu oli raskas. Raskas. Joo. Kyllä. Entä kuinka pitkä matka kouluun oli? Oliko pitkä matka? Se tosi pitkä. Kuinka monta tuntia kävelit kouluun? 1 tuntia. Joo. Yhden tunnin. Joo. Minun täytyi kävellä, tai matka kesti, sä voit sanoa. Joo. Minä menen koulussa polkupyörällä tai kävelen. Joo. Joo. Tai kävelen, kyllä. Onneksi sulla oli polkupyörä. ei mulla. Kenen pyörä? Kenen pyörä? Setta kansa. Okei. Kuka siis, eli kaksi Tasmea, sinä ja Setä. Sinun Setä, kaksi ihmistä ja yksi pyörä. Molemmat. Mitä? Molemmat. Yes, okei. Minä ja minun Setä. Joo, yksi pyörä ja kaksi persoona. Kyllä. Joskus. Kun minä olen lapsi. Joo. Joskus menin koulun Setän kanssa pyörällä tai polko. Joo. Polko pyörällä. Joo. Kahdestaan kaksi ihmistä. Sinä ja Setä. Joo. Kahdestaan. Kyllä. No niin, hyvä. Okei. Okay. Entä koulupäivä? Kuinka monta tuntia se kesti? Koulupäivä. 6 tuntia. 6 tuntia. No niin, kaikilla. Joo. Kaikilla se kesti 6 tuntia. Koulu kesti 6 tuntia.
Kyllä. Entä sun lempiaine koulussa? Matikka, historia? No, minun lempiaine koulussa oli englantia tai urtua. Joo. Onko sun, mikä on sun äidinkieli? Urdu. Joo, eli äidinkieli englanti. Mulla 2 lempiainetta, 3. 3. 5, joo, 3. Kyllä, kolme lempiainetta. Joo. Eli äidinkieli urdu, äidinkieli, joo, englanti ja kolmas, mikä oli? Ja viikossa. Mantioutu. Joo. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Tasmia, mä kysyn vielä sinulta. Välitunnilla, mitä sä teet, muistatko? Välitunti. Se on kuin tauko.